No niin, morjesta. Mun nimi on Mikko, show resepti, jossa tänään tehdään salaattia. Salaattiahan mun kanavalla ei vissi ole hirveästi ennen tehtykään, jotain ehkä yksittäisiä reseptejä saattaa olla. Mutta mä näin itse asiassa Jamie Oliverin jonkun reseptin ja se oli hoisin kastikkeeseen tehty, mutta tänään käytetään srirachaa. Tätä nimenomaista kastikettahan saa myös verkkokaupastani www.resepti.shop. Jos siis haluat tehdä, niin tervetuloa ostoksille. Nyt menemme katsomaan, mitä aineksia tässä reseptissä käytetään. Alright, eli kaikkihan lähtee kanan fileistä, tällaisista pihveistä, vihreitä papuja, rapeita pikkusalaattia, mangoa tuomaan vähän raikkautta ja sit silmusalaattia, joka on erinomaista, ja lopuksi ratsaa. Ja Pirkka ei tosiaan ole tätä videoa mitenkään sponssannut, vaikka se ehkä siltä tänään vaikuttaa. Anyway, lähdetään työstämään meidän kanaa, eli suolapippuri, kunnon suolapippuri molemmille puolille. Nyt me halutaan kaikki ne flavorit irti tästä kanasta. Sitten toki jos sulla on lämpömittari, niin kannattaa käyttää sitä nyt tässä hyväksi, koska se takaa sen, että sä saat juurikin se oikean lämpötilan. Ja jos sulla nyt ei ole lämpömittaria, niin semmonen 2-3 minuuttia per puoli pitäisi riittää tällaiselle ohuelle fileelle. Sitten heitetään meidän pavut tonne höyrystymään, ne voi myös keittää. Samalla paistoöljyä tuohon pannun päälle ja kanat vaan inee. Sitten pakolliset somepostauskuvat tosta ja nyt meillä on siellä kanat paistuu, pavut höyrystyy. Sitten annetaan pikku käännös näille pihveille tässä välissä ja ei muuta kuin venäillä, että nämä kokkailut tässä valmistuu. Voitte käännellä muutaman kerran tässä aikana ja nyt voidaan sitten alkaa valmistella tätä meidän lautasta tässä. Ja mä tykkään tällaista salaatinlehdistä, mitkä saa tällaiseksi niin sanotuksi kupeiksi. Ne on rapsakoita ja niistä on kiva syödä päältä. Sitten leikataan vähän mangoa, käyttäkää tuoretta mangoa jos löytyy. Sitten vaan kanat tohon ja leikataan, niin kuin kaikki lihat leikataan syitä vasten, niin saadaan sitä tendernessia siellä. Ja tuolta näyttää hyvinkin mehukas. Kana ei missään nimessä ole kovin vaikea paistaa, mutta moni laittaa se liian kuivaksi ja eihän se hyvä ole, kun se maistuu sellaiselle kengän pohjalle. Totta kai kanan kanssa yleisesti liian kypsä on parempi kuin liian raaka, jos näistä kahdesta huonosta vaihtoehdosta pitää valita, mutta tässä on kuitenkin meidän annos, ihan hyvä. Halpa, helppo. Kohta päästään maistamaan. Okei, kattokaa tää pleitti. Aika huikea salaattipleitti onkin. Ja tää kana onnistui ihan sika hyvin tossa pannulla. Tietenkin miitteri auttaa asiaa. Wow, todella juicy. Ja se mitä tämmösen aterian kanssa on kiva tehdä, on ikään kuin tehdä tämmönen korean barbecue-tyyppinen ratkaisu. Elikkä otat tällaisen salaatin lehden, siihen tollaista kananpalaa, pikkasen mangoa. Voit heittää tuolta vähän näitä rehuja päälle. Sitten siihen vielä siratsat päälle. Ja kattokaa tota. Eli siitä tommonen bene. Aivan crazy hyvää. Okei, siis tää salaatti menee ehdottomasti jatkoon. Todella yksinkertainen tehdä. Jos et tykkää siratsasta, niin vaihdat toi kastike johonkin muuhun. Jos tykkäät siratsasta, linkki on tuossa alla. Niin kuin viimeksi mainitsin, nyt on erinomainen aika tilaa tää kanava. Hyvää settiä tulos jatkossakin. Seuraavassa videossa pistetään miitteri jakoon. Jos et vielä katsonut sitä videoa, niin ei muuta kuin onnea kaikille yrittäjille. Hyvää loppuviikkoa. Adios. Oikeesti tää on vähän niinku korean barbecue. Todella hyvää. Mä alkaa olla vähän jo Koreaa ikävä. Mä lennän ensimmäisellä lennolla, mikä lähtee Suomesta Koreaan koronan jälkeen, kun rajat aukeaa. Ja mä teen sitä videon. Trust me. Moi moi.